Miten sun mielestä se käsis, noin niin kuin ylipäätään muuten? Siis... No okei, mitä siinä? Mä aloin miettiä sitä, että kun siinä on se kohtaus, mikä on se Canto Bite, se niin kuin kasinoplaneetta. Et kun siinä oli vähän semmoista fiilistä, että niin kuin tässä nyt vaan niin kuin täytyy jotenkin täyttää tämä aika. Et kun tässä on tää niin kuin kaksi periaatteessa tämmöistä niin kuin storiaa, jossa on ne kapinalliset ja sitten on se niin kuin Rain ja tämä niin kuin Jedien maailma. Ja sitten se niin kuin Canto Bite on... Se, millä sitä niin kuin kapinallisten tarinaa saadaan, kun ei voi vaan kuvata, kun on siellä niin kuin ottamassa hittiä ja kuluttamassa polttoainetta. Niin sit... Meillä tuli tästäkin, tuli joulupöydässä itse asiassa. Joo, koska toi oli yksi sellainen asia, mitä mä en voi käsittää ja mitä me oltiin, niin kuin puhuttiin tästä just nimenomaan. Että miten niin jumalauta loppuu polttoaine? Bensa-asemalta, kun ne niitä niin kuin avaruusaluksia tankkaa. Eihän nehän on toiminut, niin kuin, niitähän täytyy toimia reaktorilla. Ei siellä mikään polttoaine lopu. Siis siinä määrin, että et se, olisi, totta. Et, se oli mun mielestä niin, niin järjetön kohta siinä, että niin mun päämäärässä... Käyttikö se sanaa siinä niin kuin fuel? Joo, mutta se varmaan on niin, niin, no siis se fuel, niin, niin ei sillä ole sinänsä mitään merkitystä, mutta ylipäätään... Reaktorodis. niin, mutta et, eihän, niin kuin, mitä helvettiä, 95-osalla kun ne kulkee siellä avaruudessa ja hiiltä heitetään, niin kun nyt on hiilet loppu, vauhti hidastuu. En mä tiedä, siis niin, joo. Niin, ei, mut siis, tää on tietysti, nämä on sinänsä semmosia pieniä juttuja, jotka ei, mä en olisi kiinnittänyt niihin tavallaan huomiota, jos en mua olisi haitannut se käsis muuten. Just toi Canto Bite on hyvä esimerkki siitä. Mun mielestä se oli, kun siinä Mark Kermode puhui siitä, että hänen mielestään se oli hienoa, että tässä elokuvassa erityisesti se, että kaikilla niillä hahmoilla oli tämmöinen täydellinen kaari. Että niillä oli kaikilla tavallaan se juttu, mitä ne lähti tekemään, sitten ne teki sen jutun ja sitten se kuitenkin jollain tavalla nivottiin yhteen lopussa. Mä en ole nyt ihan samaa mieltä tästä asiasta, mutta se Canto Bite-osio oli mun mielestä siinä mielessä hankala, että mun mielestä John Boyegan Finn oli tässä elokuvassa paljon huonompi kuin mitä se oli Force Awakens. Siis mun mielestä se oli jotenkin väritön ja se vaan niin kuin tuntui siltä, että se vaan juoksenteli eri puolille, teki erilaisia, niin kuin hermoili, juoksenteli ja sääti. Ja sitten tämä Kelly Marie Tranin, mä en muista mikä se hahmon nimi oli. Rose. Niin Rose valitettavasti mun mielestä hahmona ei ollut erityisen kiinnostava. Siis hän oli... Se oli ihan kiva, että mä ymmärrän sen jälleen kerran, että nyt on aika ottaa tähän taas joku uusi etninen näyttelijä ja luoda tähän tätä, niin kuin tuodaan sitä nykyaikaa, että kaikki ei ole vitivalkoisia avaruudessa edes toisessa galaksissa ja niin edespäin. Mutta hän ei vaan ollut hahmona mun mielestä erityisen kiinnostava. Niin, no siis, ja sit kun nämä kaksi tyyppiä lähtee yhdessä säätämään semmoiseen paikkaan, joka tämmöinen kasinoympäristö, joo, mä ymmärrän sen tavallaan, siinä oli niin kuin mun mielestä jollain tavalla kanavoitu vähän Luke Besson ja niin kuin tämmöisen niin kuin, että värikästä ja tommosia hölmön juttuja tavallaan tapahtuu ja tämmöisessä niin kuin Valerian kautta Fifth Element-tyylisessä ympäristössä. Mutta sekään ei mun mielestä niin kuin nivoutunut kauhean hyvin siihen Tähtien sotaan. Ja sitten se oli mun mielestä, se koko pätkä oli nimenomaan semmoista kohkaamista, semmoista, niin kuin, mitä mä en, niin kuin, mä oon puhunut muidenkin elokuvien yhteydessä, mä en niin kuin oikein siedä sitä enää. Mä en jaksa sitä, että juoksennellaan vaan paikasta toiseen ja huudetaan ja riehutaan. Et okei, sitten sieltä tuli Benicio del Toro, joka oli sinänsä mun mielestä ihan hyvä hahmo, mutta sekin oli mun mielestä jotenkin, se oli vähän väkisin tehty. Mä en niin kuin pitänyt sitä, mä tykkään Benicio del Torosta hirveästi ja mä odotin tosi paljon. Jotenkin mä petyin siihen, että hänellä oli vaan outo aksentti ja sitten hän oli vähän tuonne huijari. Ja siis siinäkin hahmossa mä tavallaan toivon, että seuraavassa jaksossa se palaa. Ja että siitä tehdään jollain tavalla, koska sekin oli vähän semmoinen, että siitä ei oikeasti loppujen lopuksi tiennyt, että kenen puolella se oli. Edes siinä lopussa niin mä vähän odotin, että mahtaakohan se nyt niin kuin, kenenköhän puolella se niinku oikein kääntyy. Et se on vähän tämmöinen Lando-tyyppinen niin hahmo. Kyllä. Ja mä tavallaan toivon, että siinä kolmososassa ne pystyy käyttämään sitä paremmin. Jos päätyy se sitten hyvikseksi tai pahikseksi, niin tavallaan mä toivoisin, että se tulee, koska se jäi mun mielestä vähän raakileeksi. Ja sen takia koko tämä osio, joka oli kuitenkin aika iso osio tuosta leffasta, niin oli mun mielestä kässärin puolesta niinku vähän semmoinen, että oli niinku ympätty turhaan semmoista täytettä. Tietyllä tavalla, siis se oli ehkä munkin mielestä just niinku
niin, se, jos pitäisi löytää, ottaa joku juttu sieltä, mikä oli tuommoista täytettä, niin toi on se. Mm. Mutta ihan niin kuin, jos vaihdetaan aihetta nopeasti, niin mitä mieltä sä olit tästä niin kuin Rey ja Kylo-suhteesta ja plus siitä, niin kuin, että Snoke kuolee? Mä luin artikkeleja, jos mä otan tuon Snokein nyt ensimmäiseksi, niin mä luin artikkeleja aika paljon siitä, että oli niin kuin spekuloitu sitä, että kuka Snoke oikeasti on. Että onko se Darth Plagueis, onko se niin kuin jommankumman niiden isä, mikä niin kuin ylipäätään, että mikä rooli oli, ja siinä kohtaa ei vielä oltu nähty tuota leffaa, jolloin oletettiin, että se on tämmöinen niin kuin keisarin tyyppinen, niin kuin, joka sitten jatkaa sinne kolmanteen osaan tavallaan sinä suurena pahiksena. Ja mun mielestä Snoke itse asiassa Force Awakensista siis oli mun mielestä jotenkin, että se ei ole niin kuin, se ei ole samalla tavalla, sitä, siis, sitä esittää yksi mun lempinäyttelijöitä tällä hetkellä, mutta et mun mielestä se ei ollut samalla tavalla kiinnostava kuin esimerkiksi keisari oli. Että se oli jotenkin vähän semmoinen, siis toi on totta. Force Awakensissa se muutenkin nyt on lähinnä sen hologrammi, joka siellä riehuu vähän, mut myöskin tässä, niin mun mielestä siitä tuli jotenkin semmoinen olo, että tämän pitäisi jotenkin olla vaikuttavampi hahmo. Ja tavallaan mä oon ihan tyytyväinen, että ne hankkiutui siihen nyt eroon, mut sit toisaalta jäi myöskin niinku aukko tavallaan sit, että kuka tää on tää suuri pahis, joka siinä kolmosessa on. No siis, kun mä mietin just sitä, että okei, siis vielä Snokeista, että siis mun mielestä siisteitä siinä hahmossa oli se, että se oli hauska nähdä tommosen niinku super Sithin käyttämässä niitä voimia. Se oli vaan hauskaa katsella. Mutta siis se, että niinku, mun mielestä aika hauska, että ne on vienyt sen hyvän ja pahan taistelun siihen, että toisaalta, että ne on vähän niinku periaatteessa niinku, no nyt vähintäänkin tämmösiä niinku frendejä melkein, niinku tää Kylo Ren ja sitten Rey. Että tietyllä tavalla siitä, poistutaan siitä kaavasta, että siellä on aina se semmonen niinku yrmykkä, vanha joku, Young Skywalker, tyylinen pahis. Että sitten se on enemmän, se dynamiikka vaihtuu täysin. Että mä luulen, että se tulee olemaan vaan sitä, että niinku Rey ja Kylo Ren, ja en tiedä, miten ne sitten ratkaisee sen loppujen lopuksi. Joo, enkä mä siis tarkoita sitä, että se on mitenkään välttämätöntä, että siinä tarvitsisi olla joku tämmöinen. Mutta tavallaan sinne jäi nyt mun mielestä vähän semmoinen tyhjiö. Jotenkin semmoinen, niinku, koska myöskin sit toisaalta mun mielestä Hux ei ole, siis se on vähän sellainen rääpäle. Et mulle ei ole Huxista tullut myöskään. Mä tykkään niin kuin Domhnall Gleesonistakin näyttelijänä tosi paljon, mutta mä oon, hänestä on muuten mun mielestä tahallaan tehty vähän sellainen reppana. No on, niin siis just semmoinen vähän niin kuin tietyllä tavalla tulee mieleen käärmekieli sinne Lord of the Ringsissä, että sen tyyliä. Joo, itse asiassa joo. Tosi hyvä, tosi hyvä. Mut sitten niin kuin Kylo Renin ja Reyn suhde, niin tässäkin mä oon niin kuin vähän tappelen sen suhteen, että onko se hyvä vai huono. Koska mä näin Adam Driverin ensimmäisen kerran varmaan Girls-sarjassa. Joo. Ja se oli mun mielestä ihan jumalattoman ärsyttävä tyyppi. Ja se on näytellyt tosi paljon, se todella hyvä näyttelijä, mutta se on näytellyt tosi paljon eri elokuvissa tosi ärsyttäviä tyyppejä. Siis hän osaa sen, että hän on mulle jotenkin tosi se niin kuin vastenmielinen hahmo melkein aina. Ja hän sopii tuohon rooliin mun mielestä tosi hyvin, koska hän on joutunut tämmöisen niin kuin fani-universen keskelle, jossa täytyy pystyä esittämään niin kuin moraalisesti monitulkintaista hahmoa, joka on tosi vaikeeta. Niin kuin mä sanoin, niin toi on ollut semmoinen niin kuin vanhan ajan systeemi. Ja sitten kun sä tiputat sinne keskelle jonkun yhden tyypin, jonka pitäisi olla siinä keskiössä tavallaan semmoinen, että tästä kaverista oikein tiedä, että mitä siitä sitten loppujen lopuksi tulee, niin se on tosi vaikeaa. Mä annan hirveästi pisteet Adam Driverille siitä. Ja mun mielestä Rey on ollut hyvä hahmo. Siis se oli jälleen kerran mun mielestä se oli Force Awakens, siis parempi hahmo kuin se oli tässä. Mutta toi suhde, ton suhteen syveneminen, niin siinä on hyviä ja huonoja puolia. Mun mielestä se on mielenkiintoista, että ne tekee sitä. Ja se on mielenkiintoista, että tässä tulee tällainen niin kuin ihan pelkästään, jos ajattelee niitä kahta hahmoa, niin niiden dynamiikka on mielenkiintoisempi. Mutta mä en tiedä, toimiiko se tosiaan kauhean hyvin tuossa kokonaiskehyksessä. I need someone to
Show me my place in all this. Joo, siis mulle se tossa leffassa, kun siis tosiaan mulle ei tullut semmosia niin kuin kysymyksiä tai semmosia tiettyjä niin kuin, että niin kuin, no miksi tämä ei toiminut, tämä ei toiminut. Ainoa, mikä oli vähän semmoinen, oli se Canto Bight. Et mun mielestä se Rey ja Kylo toimi tosi hyvin ja musta se oli sillai tosi mielenkiintoinen, koska se oli niin sillai uusi tapa hahmottaa sitä, että tässä on tämmöinen vähän niin kuin dark side user, force user ja tässä on sitten light side force user. Ja sitten ne on semmosia niin kuin nuoria ja vähän niin kuin tietyllä tavalla siis, no, en mä tiedä onko niissä semmoista niin kuin rakastavaiskemiaa, mutta jotain sen suuntaista kuitenkin. Ja sitä ei tosiaan, se on semmoinen alue, mitä ei ole aikaisemmin nähty, ja siinä just mennään siihen vähän niin kuin siihen, että mulle just tommonen vähän niin kuin, että säilyttää sen seikkailuhengen, mutta sitten lisää sinne semmoisia niin kuin uusia pikkuelementtejä. Että se niin kuin pitää tietyllä tavalla sen niin kuin katsojan vähän niin kuin sillain, että se katsoja saa sitä vanhaa, mutta samalla myös niin kuin uutta. Mm. Että siinä on semmoinen niin kuin tietty tasapaino, mitä yritetään saada aikaan. Mulla on jotenkin semmoinen olo, tai se millä tavalla mä tulkitsin sitä niiden keskinäistä suhdetta on se, että et Lukashan kuitenkin leikitteli tällä incest-asialla silloin ensimmäisessä tähtiösodissa, kun ei vielä tiedetty, että Luke ja Leija on sisaruksia. Oliko niin, se vaan niin, että se ei niinku itsekään tiennyt sitä? Ei tiennyt sitä, mutta George ei tiennyt sitä, siis Lukas. Niin, se on ihan mahdollista, mutta joka tapauksessa niiden välille rakennettiin tämmöistä, niinku, että siinä ei niinku oikein tiennyt, että et valitseeko Leija nyt Han Solon vai valitseeko se Luken. Mm. Ja sitten kun se tuli se paljastus, niin se oli silleen, että joo, tämä on ihan mielenkiintoinen tämä paljastus, mutta sitten kun rupeaa miettimään sitä, että tämä on oikeasti aika... Niinku, aika they kissed a few times. Niin, aika erikoista niinku mainstream-amerikkalaisessa elokuvassa. Mm. Ja mun mielestä tässä on tavallaan haluttu tehdä jonkinnäköinen kaikupohja sille, että et en mä tiedä mikä Reyn ja Kylo on varsinainen oikea suhde on, mutta et mun mielestä siitäkin on tehty tämmöinen niin kuin monitulkintainen. Mm. Et en mä olisi ihmettelisi yhtään sitä, että sit loppujen lopuksi heillä ei ole mitään tämmöistä tavallaan seksuaalista kemiaa, mutta sitten taas toisaalta tuossa oli, niin kuin esimerkiksi nythän tästä on tullut tänne meemi tästä paidattomasta Kylo Renistä, että siitä on tehnyt erityyppisesti, niin kuin John Mayer on esimerkiksi pukeutunut paidattomaksi Kylo Reniksi ja ottanut jotain kuvia johonkin Instagramiin tai johonkin muuhun vastaavaan. Että siitä on tullut tavallaan semmoinen että tämä selkeästi suunniteltu vetoamaan naiskatsojia ja varmasti niin kuin jollain tavalla luo mieleen yhtymään siihen, että nämä kaksi niin kuin näissä on tämmöistä juttuja.